hyvät katselijat, hieman rikostilastoista. Nimikkeen raiskaus rikosnimikkeen alla on suhteettoman paljon ei-suomalaisia, siis ei-kantasuomalaisia. Ja tämä on vähintään noin 3 kertaa suurempi määrä kuin suomalaisia, siis suhteessa väkilukuun. Siis tässä on huomattava tämmöinen rikospiikki, ja kyllä siellä kantasuomalaisetkin sitä raiskausta harrastavat tai tekevät näitä, mutta tämä on siis huomattavan suuri ero, että kun nyt alkoi tämä aikoinaan tämä tulva muualta Suomeen tänne näin, niin samaan tahtiin on myös lisääntynyt raiskaukset. Ja se on siis, aiemmin julkaistiin nämä tilastot ihan kansallisuuden perusteella, mutta enää, en tiedä, onko niitä enää saatavana näin, kun ei saa leimata mitään kansaryhmää millään tavalla. Ei saa leimata, niin se on tämmöistä sitten, että hyssytellään vaan. Mutta totuus on tämä, että 3-kertainen määrä suhteessa suomalaisiin.